Mä oon Aino. Ja mä oon Iiris ja me ollaan 12-vuotiaita. Ja me harrastaa voimistelua. Jo yli kuukausi. ja nyt me tehdään tänne videot, että saatte ehdotella kommenteihin kaikkia. Minkälaisia videoita ja kaikkea. Niin ja me yritetään toteuttaa ne. Joo. Ei mitään perua. Mennä. Elikkäs mä teen nyt temppuvideopostauksen, niin mä oon varmaan aika paras. Oon harrastanut ihan pienestä lähtien. Mä oon harrastettu kuukausi tätä. No nyt. No niin, ja tässä on sitten tää spiraali. Ai. Joo, mä tiedän, että mä saan ihan melkein, mutta... Toi ei sit koita tosissaan siis. Noniin. Eikö tuossa Elikkäs käsillä seisonta. Ei oo seuraa hyvää. Voisit. Hengissä.